Joo, semmonen juttu, että tää on hieno CD taas. Ostin kalliinen varkka aikoina, vaikka se on 100 euroa, ei kun 100 varkkaa vastakin aikoina. Tätä ei löydy mistään enää. Hieno CD. Take me away. Joo. Käytän puutteesta tuon luukumekanismi ei toimi. Mä käytän sitä nykyään todella vähän. Joutun käsin painaa tuonne sisälle. Tää on Jeff 3-tonninen. Ja no ei nyt ei oo käydössä, kun passi menee JPL on käydössä. Hyvin hiljaa kuunnellaan. Hyvin hiljaa lähdetään etenee. Mut ei vittu, nyt täytyy tuot teho vahvisti.